No niin, Janne, paukkuliivejä. Mä on, täytyy sanoa, että aivan ummikko näissä. Kerro mulle vähän, mä liikun kajakilla, veneellä, kellurenkaalla. Mimmosta ja mitä näissä on erilaisia ominaisuuksia? Nostavuus, istuvuus, sen sellaista. Joo, eli Ursukin paukkuliivit löytyy 170 newtonin nosteella, 300 newtonin nosteella. 300 newtonin liivi. Säiliö on isompi. Patruna itsessä on isompi, eli täyttyvyys liivissä veteen joutuessa on isompi. Pysyt korkeammalla, kellun taasento on korkeammalla. Mitä siis tarkoittaa, jos ajatellaan 170-300, paljonko se noste on, kelluuko niillä? Joo, korkeasti tuommoinen 100 kilon jätkä kelluu vielä nätisti 170 newtonin liivillä. Toki suositeltavaa on, että liivi olisi aina se 300 newtonin. Varsinkin nämä nykyajan liivit, mitkä on äärettömän mukavia pitää päällä. Ja lisäksi 300 newtonin liivi kääntää niin sanotun uhrin, kun tippuu veteen, niin huomattavasti nopeammin kuin 170. Niin just, tajuttomana jos putoaa, kyllä, niin pää pysyy kyllä pinnalla silloinkin. Kyllä, kyllä. Tämä näyttää kyllä tosi kepeiltä ja hyviltä. Joo. Mites hei sitten, eli vesilaukasin, laukeeko ne itsestään, onko ne manuaalilaukastavia, millaisia ne on? Eli kaikki liivit on manuaalilaukasimella ja sitten lisäksi myös automaatti. Automaattilaukaisimella, eli suolapatruuna löytyy Basic Slim-mallista ja Comfort Pro-mallista. Ja sitten Hydro, eli Comfort Hydro-mallissa on hamarin painelaukaisin. Tarkoittaa sitä, että paukkuliivin pitää päätyä noin 20 sentin syvyyteen ennen kuin se laukee. Eli siellä on kalvo suolapatruna edessä, mikä sitten poistuu sen paineen vaikutuksesta. Mutta se on tosi näppärää, että jos sattuu veneen lattialle putoa paukku, niin se ei laukee siinä oikeastaan tässä. Juurikin näin. Ei, mikään liivi ei tule laukemaan vesisateessa, se on sata varma. Eli kordurapinnote jokaisessa liivissä pitää sen huolen, että sinne ei pääse vettä mutta tosiaan niin veneen lattialle niin hydrostaattinen ei ainakaan laukea. No niin, sehän kuulostaa tosi hyvältä. Mites sitten tosiaan huoltoväli? Tarviiko kuinka usein näitä patruunoita? Näissähän on aina ollut näissä paukkuliiveissä tämmöinen. Joo. Elikkä Basic Slim, Comfort Pro-mallit, niin 3 vuoden huoltoväli. Patruuna on merkattu päiväys, milloin on niin sanottu se viimeinen päivä, tai viimeinen vuosi, milloin se pitää vaihtaa. Pystyy itse tekemään huollon liivillä ja vaihtamaan myös patruunan ja suolapanoksen. Ja Hydromalli, huoltoväli 5 vuotta. Tää lukee huoltopäivä, eli huoltovuosi, milloin pitää vaihtaa patruuna. Onnistuu myös itse vaihtamaan sen, niin varaosapaketissa tulee vähän työkaluja, millä vaihdetaan toi. Eli se on vähän erilainen kuin näissä muissa malleissa toi hydron vaihto. Muuten näistä liiveistä nyt, niin huollon yhteydessä, niin liivi täytyy puhaltaa ensin säiliöosa pinkeeksi, eli täällä on puhallustäytin liivin sisäosassa. Tosta naitetaan pois tulppa ja puhalletaan liivi täyteen. Sen jälkeen liivi annetaan olla ihan pinkeänä 24 tuntia. Jos se on edelleen pinkeänä sen jälkeen, niin silloin säiliö on kunnossa. Jos säiliö on kunnossa, sen jälkeen ei muuta kuin vaihdetaan varaosat. Eli tarkoittaa sitä, että me otetaan täältä auki, vaihdetaan täältä panososa ja sitten tää itse patruuna. Nää lähtee ihan kiertämällä kummatkin. Ja sit kun on vaihdettu, niin liivi pakataan asiallisesti taas takaisin ja ei muuta kuin vesille ja liivit käyttöön. Taas menee 3 vuotta tai 5 vuotta. Ei kai siinä muuta kuin liivit päälle ja kalaa. Juuri näin.